Ja nyt ollaan tehty luokkakokous. Kyllä. Joo. Miten tämä luokkakokous, minkä takia tämmöinen leffa piti tehdä? No se lähti oikeastaan, se syntytarina oli sellainen, että elokuvan tuottajat on mun vanhoja koulukavereita tuolta elokuvataiteen laitokselta, nykyiseltä Aalto-yliopistolta. Ja ne otti muuhun yhteyttä, kun mä viimeistelin mun edellistä ensimmäistä elokuvaa, Ella ja kaverit. Ja sen jälkeen käytiin semmoista niinku keskustelua, että minkälaista elokuvaa voitaisiin tehdä yhdessä. Ja komedia oli meille ihan ensimmäinen, että kaikki rakastetaan komedioita. Ja puhuttiin siitä, että haluttaisiin tehdä komedia, joka ei perustu tällaiseen, no mitä sitä nyt voisi sanoa vähemmän ilkeästi, niin kuin naamanvääntely, että ei olisi tällainen niin hahmokomedioita, että rakennettaisiin paljon hahmoja, vaan että olisi jotenkin niiden komedioiden hengessä, mitä me nähdään nyt, että tulee tuolta maailmalta. Että oli varmaan tämä Kauhea kankku, oli yksi varma esimerkki. Sitten mä heittelin sille ideoita ja siellä oli yksi sellainen, mistä niin kuin me kaikki taettiin sitten niin kuin innostua, että olisi sille, että kolme kaverusta tapaa ja lähtee luokkakokoukseen. Ja ennen kaikkea, että siinä matkan aikana sitten tälleen kauhean kankkushenkisesti tapahtuu ja sattuu kaikkea. Ja se tuntuu aika semmoiselta simppeliltä, eheältä viitekehykseltä leffalle ja leffasta. Eikä, ja periaatteessa pystyy samastumaan ehkä. Niin, just näin. Se on kaikille tuttu. Ennen kaikkea, että, se oli, että me ollaan suunnilleen samanikäisiä, niin kaikki käydään esikeskien kriisiä tässä, niin se sopii siihen. Ja se elokuvan tuottajasta Jesse soitti Frykman, että nyt on tilanne semmoinen, että arvaa mikä oli viime vuoden katsotuin tanskalainen leffa, ja se oli tämä eksakti juuri tämä sama idea. Sitten mä ehdin mikrosekunnin olla silleen, että okei, että no tämä oli vähän niin kuin tässä. Mutta sitten Jesse sanoi, että meillä olisi semmoinen mahdollisuus, että katsotaan tuo leffa ja mietitään, jos me tykätään siitä, niin olisi ehkä semmoinen pieni mahdollisuus, että me voitaisiin oikeasti tehdä siitä tällainen NS-remake, eli optioida se alkuperäiskäsikirjoitus. Sieltä tuli hyvä leffana aihe. Onko sä itse käynyt luokkakokouksessa jo? Mä en ole itse käynyt, mutta tämän elokuvan myötä niin on kyllä ehdottomasti tullut siis hauskoja yhteydenottoja vanhoilta niin kavereita. Mä olen onnistunut aina jotenkin silleen muuttamaan niin ratkaisevissa ihissä aina eri kaupunkeihin. Mä hävitin mun 9. vuosikurssin luokkasormukseni, niin mä en muistanut edes milloin meidän luokkakokous on, mutta ehkä me nyt uudelleen yritämme tässä nyt sitten järjestää sellaista. Oliko tähän helppo saada näyttelijät mukaan? Täytyy taas kiittää tuottaja Jesse Frykmania. Kun me tehtiin semmoinen päätös, että alkuperäisessä käsikirjoituksessa ja elokuvassa oli reippaasti niin kuin lähempänä 50 nämä päähenkilöt. Sitten kun me päätettiin, että hei, tullaan niin kuin enemmän lähemmäksi omaa ikää, että nuorennetaan niitä, niin meillä varmaan oli kaikilla vähän eri papereilla oli silleen, että me nähdään, että tässä Tuomas Lilja-hahmossa on niin kuin Jaajon niin kuin julkispersona ja samalla lailla ehkä Samiin Hedbergia nähdään tuossa niin kuin Antti-hahmossa. Mutta se oli mun mielestä kyllä Jesse, joka sanoi sen ekan kerran, että hei, että mitä se lopetetaan tämä kiertely ja kaartelu ja soitetaan nuo jätket ja kysytään, että kiinnostaisiko niitä lähteä tähän. Kun näin kuitenkaan on näyttelijöitä ennestään, esiintyjiä toki kumpikin, oliko helppo laittaa pojat näyttelemään? No me treenattiin paljon, että ei mulla ollut sillä lailla mitään. Mä oon aina uskonut siihen, että se roolitus on se kaikkein tärkeä päätös. Niin. Sitten kun sä oot roolittanut oikein, niin silloin ohjaaja enää tekee hienosäätöä. Ja vähän auttaa sitten, kun ollaan pulassa, mutta et kyllä mulla oli erittäin helppoa. Nämähän on ammattiesiintyjä. Niin on, ja puheluista. Kyllä. Mä kiitän sua haastattelusta. Kiitoksia. Menestystä leffalle. Kiitos paljon.